Tervetuloa Texas Holdemin opettelun pariin. Texas Holdem on suurta suotia saanut korttipeli, jonka suosito on kasvanut sen näköinen TV:ssä sekä internetpelaamisen suuri suosio. Holdemia pelataan normaalilla 52 kortin korttipakalla, josta on poistettu jokerit. Texas Holdemia voi pelata isollakin porukalla, suositeltu raja on kuitenkin 10 henkeä ja vähimmäismäärä on 2. Aloitetaan käydä läpi jaan vaihteet esimerkkien avulla. Sanalla preflop tarkoitetaan pelin aloittamista, johon kuuluu blindien ja mahdollisten aanteen asettaminen, korttien jakaminen sekä ensimmäinen panostuskierros. Aanteet ovat pieniä aloituspanoksia, jotka jokainen pelaaja laittaa pottiin ennen kuin saa korttinsa. Blindit taas ovat sokkopanoksia, jotka jokaista seuraavat laittavat pottiin. Jokaista ensimmäinen vasemmalla laittaa pienen blindin, joka on puolet isosta blindistä, jonka laittaa jakajasta toinen vasemmalle. Jakaja jakaa kaikille 2 korttia, joita pelaaja ei näytä muille pelaajille. Näitä kortteja voidaan kutsua hoolikorteiksi, pohjakorteiksi tai käsikorteiksi. Tämän jälkeen alkaa panostuskierros, jonka aloittaa ison blindin vasemmalla puolella oleva pelaaja. Kun pelaajavuoro tulee, vuorot siis etenevät myötäpäivään, hän päättää osallistuuko pottiin vai luovuttaako ja antaa korttinsa jakajalle. Jos pelaaja päättää osallistua pottiin, hän voi joko maksaa ison blindin verran rahaa tai lyödä enemmän kuin blindi on. Preflop-aihe on erittäin tärkeä varsinkin aloittelijoille. Tässä vaiheessa päätät, haluatko pelata näillä 2 kortilla tästä potista. Tässä pelin vaiheessa tehdyt huonot ratkaisut saattavat maksaa sinulle erittäin paljon. Aloittelijoille suosittelen pelaamaan ainoastaan huippukäsiä. Jos kukaan ei ole korottanut, niin kaikilla 2 kuvakortilla voit pelata. Ja jos joku on korottanut, niin kaikilla ässillä, jolla on toisena korttina vähintään 10, sekä taskupareilla 10 ylöspäin. Muut voit heittää pakkaan tekemättä suurtakaan virhettä. Ja mielellään kannattaa lähteä pottiin aina korottajana eikä maksajana, varsinkin erittäin hyvillä käsillä. Jos olet jakajana, niin voit myös pelata taskupareja, kohtuullisen kokoisia samanvärisiä vierekkäisiä kortteja, jos pottia ei ole korotettu. Täällä olen listannut muutamia tekijöitä, jotka pitäisivät vaikuttaa aina tekemisiisi. Hyvästä positiosta, eli mahdollisimman läheltä jakajaa, on helpompaa pelata. Olet viimeisenä vuorossa, joten olet nähnyt, mitä muut tekevät ennen sinua. Jos on paljon pelimerkkejä, voit pelata hieman luovempaa pokeria, jos tunnet kykeneväsi siihen. Älä kuitenkaan ala aivan villiksi ennen kuin opit pelaamisen flopin jälkeen hyvin. Ja jos merkkejä on vähän, niin sekin vaikuttaa pelaamiseesi. Sinun on tartuttava hetkeen ja laitettava merkit likoon pottiin herkemmin. Imokosi helpottaa mahdollisesti bluffaamista, jos sinua pidetään tiukkana pelaajana, tai vastustajasi maksavat herkemmin korotuksesi, jos sinua pidetään löysänä pelaajana. Käytä hyväksesi imagoa ja muista myös tarkkailla vastustajiasi. Tiukalla ja aggressiivisella pelillä pääset hyvin alkuun. Pelaat hyviä käsiä, ja kun sellaisen saat, niin lyöt etkä ala kikkailemaan. Tässä näet esimerkkipöydän. Pelaaja 1 on dealer, eli jakaja. Pelaaja 2 on pienessä blindissä ja pelaaja 3 isossa blindissä. Pelaaja 4 aloittaa, jonka jälkeen edetään myötäpäivään. Pelaajalla 4 on jätkäpari, joka on erittäin hyvä aloituskäsi. Hän päättää korottaa ison blindin verran 20 euroon. Pelaajalla 5 on taas kakkospari. Tämän käden voisi heittää pakkaankin, mutta pelaaja 5 päättää maksaa vaaditut 20 euroa. Pelaajalla 1 on jakajana kurko ja 3 eri maata. Tämä ei ole niinkään hyvä aloituskäsi. Hän päättääkin luovuttaa eli kippaa korttinsa. Pelaajalla 2 on pienessä blindissä niin sanottu suittar-konnektorit, eli samaa maata ja vierekkäin olevat kortit. Hän on asettanut jo 5 euroa pottiin ja päättää maksaa loput 15 euroa. Pelaajalla 3 on isossa blindissä 9 ja eri maata. Hän on laittanut pottiin jo 10 euroa ja päättää maksaa toiset 10. Näin 4 pelaajaa on maksanut ja näkevät flopin.
Floppi on preflopin jälkeen pelin seuraava vaihe, jossa pelaajat saavat ensimmäiset yhteiskortit. Näitä jaetaan 3. Jakaja asettaa pakasta 3 korttia keskelle pöytää, joita jokainen pelaaja saa käyttää muodostaessaan kättään. Kun kortit ovat asetettu pöydälle, alkaa jakajasta seuraava vasemmalle pelin. Floppi on hyvin tärkeä vaihe. Tiedät 70% korteista, joita voit käyttää. Sinun on pystyttävä arvioimaan mahdollisuutesi mahdollisimman realistisesti, varsinkin jos sinulla on vetoja eli 4 kortin värejä ja suoria. Myös pohjaparin pelaaminen saattaa olla isossa pöydässä, ei mitään väliä pöydän pinta-alalla, vaan monta pelaajaa on haastavaa. Siksi kannattaa alkuvaiheessa heittää pienimmät kortit suoraan pakkaan jo pre-flopissa, jotta näitä todennäköisesti kalliilta ja vaikeilta ratkaisuilta vältytään. Pokerissa hävitään rahaa kaikista eniten toiseksi parhailla käsillä. Sinun on myös uskallettava bluffata, jos floppi ei osu, sillä noin 60% tapauksista se ei osu. Prosentit ovat tietenkin samat kaikille pelaajille. Floppiin napsahtaa hertta jätkä ja 3 sekä ruutu 10. Pelaaja 2 floppasi värinvedon eli 4 kortin värin sekä myös suoraan välinvedon eli toisin sanoen gutarin, eli hän saa ysillä suoran. Melkoisen hyvin osunut floppi 2. Hän päättääkin lyödä 10 € eli ison blindin verran rahaa pottiin. Pelaaja 3 onkin flopannut suoran vedon, eli hän saa joko kuninkaalla tai kasilla suoran. Hän päättää maksaa betsatun 10 €. Pelaaja 4 floppasi kuitenkin aivan hirvittävän monsterin. Jätkä 3 ovat tuon hetken salettipeli, eli paras mahdollinen käsi sillä hetkellä. 3 eli setin floppaaminen taskuparilla tapahtuu noin kerran 9. 4 päättääkin korottaa 2 betsauksen 20 €. Pelaaja 5 ei saanut apua flopilta 2 parilleen. Hän päättää luovuttaa eli kippaa kätensä. Ja pelaajat 2 ja 3 maksavat 4 korotuksen eli asettavat pottiin 10 € lisää.